Kaneja ei tulisi koskaan sulkea häkkiin. Ei edes yöksi tai silloin, kun me ei olla kotona. Samalla tavalla kuin koiria tai kissojakaan ei lukita häkkiin, niin ei tulisi kanejakaan. Moni perustelee häkittämistä sillä, että kani saa päivittäin jalotteluaikaa häkin ulkopuolella. Tämä ei kuitenkaan mitenkään riitä täyttämään niiden luonnollista liikunnan tarvetta. Kanit on uteliaita ja aktiivisia eläimiä, jotka tarvii paljon tilaa tutkia, touhuta ja loikkia. Kanit on luontaisesti kaikkein aktiivisimmillaan juuri aamu- ja iltahämärällä, eli juuri silloin, kun moni sulkee kaninsa häkkiin. Ympäri vuorokauden liikkumatila ei kuitenkaan ole ylellisyys, vaan se on välttämättömyys kanien hyvinvoinnille. 2 kanille tulisi olla tarjolla aina vähintään 3 metriä kertaa 2 metriä kokoinen tila ympäri vuorokauden. Ja mitä enemmän tilaa, sitä paremmin kanit voivat. Häkki rajoittaa liikkumista, estää lajityypillistä käyttäytymistä ja altistaa monille terveysongelmille, kuten selkärangan epämuodostumille ja ylipainolle. Häkittäminen aiheuttaa myös käyttäytymishäiriöitä, kuten passiivisuutta, kaltereiden puremista ja jopa aggressiota. Mikäli et pysty tekemään asunnosta turvallista niin, että kanit voisivat olla täysin vapaana, häkittäminen ei silti tulisi olla vaihtoehto. Häkin sijasta kaneille voi tarjota suuren ja virkkeellistetyn aitauksen. Vuonna 2025 kanien häkkielämän tulisi olla jo historiaa.